Pipsa on ylpeä pikkuveljestään Jyristä. Sitten onkin aika ryhtyä maalaamaan vesiväreillä. Jyri ei osaa maalata vesiväreillä. Ehkä sinä voit auttaa häntä. Joo, minä olen taitava. Minä opetan Jyriä maalaamaan kukan. Jyri, tänään opetan sinulle, kuinka maalataan kukka. Aloitetaan maalaamalla ympyrä. Ei, Jyri, se on väärä väri. Nyt maalataan kukan terälehdet. Jyri, ne on väärän muotoiset. Nyt maalataan kukan varsi. Täydellistä. Jyri, tuo maalaus on huono. Joko tuli valmista, lapset? Minä maalasin kukan. Se on oikein hieno. Jyri maalasi dinosauruksen. Dinosauru! Loistavaa! Minusta Jyrin ja Pipsan maalaukset pitää ripustaa seinälle. Pipsa, olet varmasti tavattoman ylpeä veljestäsi. Niin olenkin. On aika lähteä kotiin. Vanhemmat ovat tulleet hakemaan lapsiaan. Saako Jyri tulla uudestaan? Saa. Hän voi maalata meille uuden hienon kuvan. Mitä sinä aiot maalata ensi kerralla, Jyri? Dinosaurun! Toisen dinosauruksenko? Ehkä sinä voitkin opettaa, miten dinosaurus maalataan. Tämä spagetti on herkullista. Kerrassaan herkullista. Kyllä näkee, että olette veljeksiä. Kuin kaksi Mariaa. Ollaanko mukaan? Olemme täysin erilaisia. Pipsa, Jyri ja minä aiotaan pitää nukketeatteriesitys. Mainiota. Huutakaa, kun olette valmiit. Nukketeatteriesitys tiedossa. Ehdinkö syödä lisää spagettia? Onko sitä minulle myös? Nukketeatteriesitys alkaa. Tervehdys. Minä olen Olka. Minä olen Pipsa. Iik! Dinosaurus! Pelottava dinosaurus, Iik! Johan nyt! Erinomaista! Bravo! Minä olen Setäpossu. Hei, Setäpossu! Hei vaan, Pipsa! Ho, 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 ho! Ihan kuin Setäpossu. Minusta maha näyttää liian isolta. Ho, ho, olipa hyvää ruokaa. Setäpossu, nukahdatko sinä ruoan jälkeen ja alat kuorsata niin kuin aina? Mitä sinä tarkoitat? Isä kertoi, että nukahdat ruoan jälkeen ja kuorsaat kovaa tällä lailla. Oho, tottahan se onkin. Minä kuorsaan tällä lailla. Isä, olisit pitänyt kuorsauksen omana tietonasi. Isä Possu ja Setä Possu eivät taida kuulla sinua. Isä Possu ja Setä Possu ovat nukahtaneet. Kyllä näkee, että ovat veljeksi. Onko se esitys alkanut? Pitäisi kai ruveta kuntoilemaan. Niin, pitäisi. Minä aloitan. Sitten joskus. Isä Possu, huijaat itseäsi. Aloita nyt. Älä huoli, isä. Kyllä minä neuvon. No hyvä on. Pipsa, luovutan vastuun sinulle. Voimme aloittaa. Ensin voit ruveta punnertamaan. Helppoa. Hyvä. Noin. Selvä. Siinä tuli jo kaksi. Enää ei puutu kuin 98. 98? Niin. Lapset, tulkaa auttamaan ruoanlaitosta. Minäkin tulen. Pysy siinä. Voit tulla
tehty? Juu. Yksi. Kaksi. Kolme. Äiti Possu, Pipsa ja Jyri laittavat ruokaa keittiössä. Isä Possu jatkaa punnertamista. Isä punnertaa ahkerasti. Niin. Toivottavasti hän ei liioittele. Käyn katsomassa. 15, 16, 17, 18, 19. Isä Possu, tuo on epäreilua. Lupasit punnertaa 100 kertaa. Tuli kiinnostavaa ohjelmaa. Tuhma isä. Isä voisi kokeilla minun vanhaa kuntopyörääni. Ahaa, tämä näyttää hauskalta. Minä voin pyöräillä ja katsoa telkkaria samaan aikaan. Mahdoton kapine. En kuule melulta mitään. Tämä oli huono ajatus. Nyt sinä kyllä ryhdistäydyt. Isä kuule, voit pyöräillä minun pyörälläni. Niin, sinulle tekee hyvää haukata happea. Isä Possu lähtee ajelemaan Pipsan pienellä polkupyörällä. Isä, nämä ovat polkimet, nämä ovat jarrut ja tämä on kello. Minä tiedän tuon kaiken, kiitos. Hei sitten. Pipsan pitää löytää Jyrin piilo. Löytyi. Pipsa löysi Jyrin. Jyri, minä näin sinut liian helposti. Sitten on Pipsan vuoro mennä piiloon. Ykki, kolme. Minä autan Jyriä laskemaan. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. No niin, Jyri, nyt voit avata silmät. Jyrin pitää löytää Pipsan piilo. Pipsa ei ole piilossa pöydän alla. Jyri, oletko ajatellut etsiä yläkerrasta? Pipsa ei ole sängyn alla. Mikä tuo ääni oli? Pipsa ei ole verhojen takana. Taas sama ääni. Mikä se voi olla? Jyri löysi Pipsan piilon. Jyri löysi minut. Nyt on isän vuoro mennä piiloon. Annetaan Jyrille toinen tilaisuus. Jyri, minä en aio nukkua. Pysytään hereillä koko yö ja odotetaan hammaskeijua. Tämä hammaskeiju on myöhässä. Hammaskeijua ei kuulu. Missä se hammaskeiju viipyy? Mikä tuo ääni on? Onko se hammaskeiju? Jyri, kuuletko sinä jotain? Oi Jyri. Jyri siellä vain kuorsaa. Hän oli niin väsynyt, että nukahti. Jyri ei ole kovin hyvä valvomaan. Mutta minä olen. Minä aion valvoa, kunnes hammaskeiju tulee. Minä en aio lukata. Hammaskeiju on saapunut. Mutta Pipsa nukkuu. Tervehdys, Pipsa. Tulin hakemaan hampaan ja tuomaan kolikon. Onpa tämä hammas puhdas. Kiitos, Pipsa. Hyvää yötä. Pipsa, Jyri, herätkää. On aika nousta. Oh,
En minä ollut unessa. Kävikö hammaskeiju? Ei käynyt. Mitä hän tyynyn alta löytyy? Tuossa olet saanut hammaskeijulta kiiltävän kolikon. Hurraa! Kyllä se uni sitten tuli. No, ehkä se uni tuli ihan vain käymään. Ensi kerralla aion oikeasti valvoa, kunnes hammaskeiju tulee. Outs! Tämän omenan sisällä on lisää siemeniä. Niistäkin varttuu omenapuita. Tismalleen! Ukki, ukki! Haluan istuttaa siemenen. Haluatko istuttaa mansikan siemenen? Kyllä, kiitos. Tästä varttuu tulevaisuudessa terhakka mansikan taimi. Kaiva ensin pikku kolo. Tipautan siemenen sinne ja peitän mullalla. Onko sinulla kastelukannu? On minulla. Annan nyt vettä. Hyvä. Sitten odotetaan, että se varttuu. Pipsa ja Jyri odottavat siemenen kasvamista. Ei se näytä kasvavan. Hohohohoho. On oltava kärsivällinen. Siemenen varttuminen vie jonkun tuokion. Pipsa, Jyri, eiköhän lähdetä. Mutta kun mansikan siemen ei ole vielä kasvanut. Minä haluan mansikoita tiille. Älä huoli, Pipsa. Kun tulet uudestaan, siemenestä on varttunut kasvi. Ja me saadaan mansikoita. Niin. Tule jo, Pipsa. Hei sitten, nukki. Hei sitten, mansikka. Ukkipossu hoitaa Pipsan mansikan tainta. Monen päivän päästä maasta nousee pienen pieni verso. Taimi venyy pituutta päivä päivältä. Eräänä päivänä ukkipossu tekee löydön. Mansikoita! Lopeta! Voit hajottaa tietokoneen. Ja Jyri, muista sinäkin, ettei noin tehdä. Niin, Jyri. Kone voi hajota. Pipsa, lopeta! Anteeksi, äiti. Minä vain näytin Jyrille, mitä ei saa tehdä. Voi sentään. Tietokoneen ei kuulu sammua itsestään. Isäpossu! Isäpossu! Mikä hätänä, äiti possu? Isäpossu, osaatko korjata tuon? Minä laitan ruuan ja sinä korjaat tietokoneen. Hyvä on, äiti possu, mutta tokkopa osaan korjata sen. Voi kiitos, isäpossu. Isäpossu aikoo korjata tietokoneen. Tästä napista se kai sammuu. Ja tästä taitaa syttyä. Isäpossu on korjannut tietokoneen. Hurraa, isä! Niin, tietokoneet ovat erikoisalaani. Isä, pelataanko sitä tietokonepeliä, kivaa kanaemoa? Mene kysymään äitipossulta. Äiti antoi luvan pelata myöhemmin. Hyvä on sitten. Missähän se levy on? Noin. Uimakellukkeet pukevat sinua. Sitten on minun vuoro. Noin.
Nyt voimme mennä pulikoimaan. Vesi on varmaan kylmää. Lämmintä se on. Oi! Rauhassa! Kukas räiskyttelyn aloitti? Oho! Räiskyttely riittää. Hui! Isä rannalla on hurjan hauskaa. Koko perhe viihtyy rannalla. Pipsa, Jyri, tuletteko leikkimään sangoilla ja lapioilla? Tullaan heti, äiti. Isä, saadaanko haudata sinut hiekkaan? Saadaanhan, isä. Olkoon menneeksi. Jippii! Pipsa ja Jyri hautaavat isäpossun hiekkaan. Älkää innostuko! Valmis. Pakoon sinä et pääse. En halua saada auringonpistosta. Annatko olkihattuni? Jos pyydät kauniisti. Voisitko antaa olkihattuni? Kyllä minä voisin, isä. Kiitoksia. Taidaanpa ottaa pienet päivänokoset. Ehkä Pipsa härnää Jyriä vähän liikaa. Pipsa, oletko kiusannut Jyriä? Yritin vaan opettaa Jyriä ottamaan pallon kiinni. Niinkö? Jospa minä opettaisin teille uuden leikin. Voimme leikkiä sitä kolmisin. Pipsa, ota pallo ja mene seisomaan tuonne. Ja Jyri, sinä seisot siinä. Hyvä. Nyt te heittelette palloa toisillenne ja minä seison tässä keskellä. Yritän siepata pallon. Äiti ei saa palloa kiinni. Ota koppi. Oho, ohi meni. Jyri sai pallon kiinni. Hurraa! Hyvä Jyri, heitä nyt pallo Pipsalle. Hups, uudestaan. Voi, vielä kerran. Jyri ei saa heitettyä palloa äitipossun ohi. Minä voin heittää pallon sinulle. Hups! Hassu Jyri. Minäkin osaan tuon. Oh! Pipsa halusi matkia Jyriä, mutta oli liian iso ja jäi kiinni. Minä onnistuin. Pipsa, tule sinä nyt keskelle. Jyri, sieppaa. Hurraa! Koppi! Jyri, tule keskelle. Jyri, ota kiinni. Ota koppi, Jyri. Ota koppi. Jyri, ota koppi. Tämä on rahtusen hankalampaa kuin luulin. Lottalampaan äidilläkin on videokamera. Hän käynnistää sen tuosta napista. Oho, kekseliästä. Onnittelen ensiluokkaisesta ostoksesta. Videokamera 3000 on valmis kuvaamaan ensimmäisen elokuvan. Saako tuon äänen pois päältä? En ole varma. Onnittelen ensiluokkaisesta ostoksesta. Siitä Lotan kamerasta saa äänen pois, kun painaa tuota nappia. Onnittelen ensiluokkaisesta Nyt se puhe loppui. Nokkelaa, Pipsa. Kuka on ensimmäinen kohde? Minä olen. Sopihan se. Tervehdys, minä olen Pipsapossu. Tulkaa katsomaan. Tervehdys, minä olen Pipsapossu. Uudestaan! Hyvä on. Tervehdys, minä olen Pipsapossu.
Tervehdys, minä olen Pipsapossu. Vielä! Videokuvaaminen jatkuu. Entä jos isäpossu menee keittiöön ja me kuvaamme hänelle yllätyksen? Sinne niin! Isäpossu odottaa keittiössä, kun äitipossu, Pipsa ja Jyri ryhtyvät kuvaamaan. Kurkistelu on kielletty. Aloitan kuvaamisen. Jyri, oletko ensimmäinen? Tuliko valmista? Saanko tulla katsomaan elokuvaa? Valmis. Voit tulla. Molemmat innostuivat näyttelemään. Katsotaan Jyrin esitys ensin. Isäpossu ei näe lukea sanomalehtiä ilman silmälasejaan. Tämä on täysin typerää. Minä en näe mitään. Joku on taatusti pannut lasini jonnekin. Muistatko sinä yhtään, minne panit ne viimeksi? Silloin, kun en pidä niitä, sujautan ne taskuun. Ne eivät ole siellä nyt. Isä, voidaanko me auttaa sinua etsimään? Hyvä ajatus, Pipsa. Jos löydätte ne, isäpossun kiukku lauhtuu. Mikä kiukku muka? Pipsa ja Jyri etsivät isäpossun silmälaseja. Pipsa katsoo sanomalehden alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho! Jyri kurkistaa television päälle, mutta isäpossun lasit eivät ole sielläkään. Minä luulen, että isä on jättänyt ne ylös. Pipsa ja Jyri etsivät isän ja äidin makuuhuoneesta. Jyri, muista varoa, ettet riko tavaroita. Ei naurata yhtään. Pipsa katsoo tyynyjen alta, mutta isäpossun lasit eivät ole siellä. Oho. Jyri tirkistää isäpossun tohveleihin, mutta lasit eivät ole sielläkään. Ja uusi yritys. Pipsa ja Jyri etsivät kylpyhuoneesta. Lasit eivät ole ammeessa. Lasit eivät ole vessanpöntössäkään. Oho. Tämä on liian vaikeaa. Pipsa pitelee letkua ja äitipossu avaa hanan. Tuleeko sieltä vettä? Pipsa ja Jyri hyppelevät kahlualtaassa. Jäätelöä, jäätelöä. Äiti Kanin jäätelökarri tulee. Jäätelöä. Neiti Kani myy jäätelöä hellepäivinä. Äiti, isä, saadaanko Jyri ja minä jäätelöä? No jaa, tänään on kieltämättä sangen kuuma päivä. Saanko minäkin jäätelön? Jäätelö on kaikkien herkkua. Äiti Possu, Pipsa ja Jyri. Heikun keikun. Voinko olla avuksi? Saisinko yhden tötterin, kiitos? Tottahan toki, Pipsa. Kiitos. Sama minulle ja yksi myös isäpossulle. Mitä Jyri pojalle saa olla? Dinosaurusko. Hässä Jyri. Se on Jyrin vastaus joka kysymykseen. Tuota, valikoimista kyllä löytyy dinosauruksen muotoinen jäätelöpuikko. Jyri, syö jäätelösi ennen kuin se sulaa. Jyri pitää niin paljon jäätelöpuikostaan, ettei hän malttaisi syödä sitä. Kiitos, neitikani. Kiitos ja näkemiin. Jyri, syö nyt se jäätelö ennen kuin se sulaa ja putoaa maahan. Poi sentään. Jyrin dinosaurusjäätelö suli ja putosi maahan.
Älä huoli, Jyri. Voit syödä isän jäätelöä. Hän kyllä ymmärtää. Hyvä. Nyt Hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla Hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti ja työnnät kielen ulos. Ja nyt suljet silmät ja pyörit ympäri hurjasti 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin. Tietty! Possun Hikka paranee, jos hänet säikyttää. Jyri, se on varma keino, mutta muista yksi asia. Tämä on vain leikkiä, jonka tarkoitus on saada Hikka pois. Muista, että säikytän sinut vain leikisti. Pipsa, tuo leikki on ihan liian raju. Jyri pelkää. Mutta kun minä yritin vaan lopettaa Jyrin hikan. Jyrin hikka on poissa. Isäpossu tuo mehua. Jyri, jos juot noin nopeasti, voi hikka tulla takaisin. Minä olen isompi kuin Jyri. Minä voin juoda vaikka kaiken mehun. On sinullakin lastenpyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Hurraa! Tuo on kuningattaren puku. Se on tosi nätti. Katso, Pipsa. Tuossa on kuningattaren kultainen kruunu. Vau! Ihania tavaroita. Äiti, oliko kuningattarilla televisio? Silloin ei ollut televisioita. Uskomatonta! Olihan heillä tietokoneet. Ei heillä ollut tietokoneitakaan. Heillä ei ollut mitään tekemistä. Äiti,
Jos minä olisin kuningatar, haluaisin syödä kakkua joka päivä. Pipsa kuvittelee olevansa kuningatar. Herkullista. Saako kuningatar Pipsalle olla vielä muuta? Saa. Lisää kakkua. Tulee Oitis. Tulkaahan sitten. Tullaan, isä. Isä, minä olen kuningatar Pipsa. Kumara, kun puhut minulle. Oho, pahoittelen teidän kuninkaallinen korkeutenne. Oletteko kokki? Olen isänne. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Niin, tepäs sen sanoitte. Mikä huone tämä on? Tämä on dinosaurushuone. Dinosaurushuonekko? Jyri, täällä on dinosaurus! Dinosauru! Missä se dinosaurus on? Ehkä se pujahti piiloon. Minä en näe sitä. Se on varmaan ihan pikkuinen. Itse asiassa se on sangen suuri. Vau! Wow. Tuo on ihan oikean dinosauruksen luuranko. Dinosauru!